Tervehdys! Suomen kesä osui sitten viime maanantaiksi. Kiitos siitä, 7.8. Ja nyt voidaankin sitten hyvässä järjestyksessä siirtyä politiikan syksyyn, joka lähteekin tässä viikonvaihteessa käyntiin ihan ryminällä, kun perussuomalaiset kokoontuvat puoluekokouksensa Tampereen Pirkkahalliin. Mitäs luulette, onko ilmassa sellaista nöyrää katumuksen henkeä, mitä ruotsalainen kansanpuolue on toivonut ja jopa suorastaan edellyttänyt? Veikkaanpa, että katumuksen henkeä on nähtävissä suunnilleen yhtä paljon kuin Nurmon jymyn paini illassa. No muuten tulee tietysti mieleen, että olisiko niitä hallitusneuvotteluja kannattanut jatkaa vähän pidempään, että olisi saatu tämmöiset pikkujutut ikään kuin pois päiväjärjestyksestä. Muun tekemisen puutteessa perussuomalaiset valitsevat Tampereella sunnuntaina presidenttiehdokkaakseen Jussi Halla-ahon. Ja nythän tässä on käynyt niin, että näitä presidenttiehdokkaita alkaa tuonne takana olevaan taloon Sauli Niinistön seuraaja kandidaatteja alkaa olla vähän enemmänkin kuin kotitarpeeksi. Tästä voisi perustaa jopa sellaisen triumviraatin suorastaan, tai miten olisi tämä San Marinon malli kahdesta valtion päähenkilöstä. Excellentissimo Capitano Recente -tittelikin on aika komea. Hänen ylhäisyytensä kapteeni valtionhoitaja. Ja ettei voi olla useampia ehdokkaita, älkää nyt ajatelkaa. Tampereen pormestarivaalia viime kerralla kokoomuksella oli 2 ehdokasta ja missä he ovat nyt? Aivan. Anna-Kaisa Ikonen ja Kalervo Kummola, ei siinä nyt niin huonosti käynyt. Ja ettei voi olla 2 ehdokasta, no onhan siellä Rehn ja Väyrynenkin, ja 94 vaaleissa keskustalla oli peräti 3 ehdokasta. 94, never forget. No, maailmankirjat ovat muutenkin sekaisin. Koulut alkoivat taas kerran keskellä kesää, ja naisten jalkapallon MM-lopputurnausta pelataan puolestaan keskellä talvea Uudessa-Seelannissa, ja sekaisin se on koripallokin, kun MM-kisoihin valmistautua Suomen maajoukkue eli susijengi onnistui kaatamaan lajin ehdottomiin suurvaltoihin lukeutuvan Liettuan. Toista se oli toisen maailmansodan alla, kun asiat olivat vielä järjestyksessä, ja EM-kisoissa Liettua kukisti Suomen niukasti luvuin 112-9. Siis eteenpäin kohti Okinawaa.